No niin, nyt on frases foi hoppi vaageri kuiva humoitua lasissa ja ohjeista löytyy lisätietoja seuraavasti. Kirkkaan kultainen väri. Aromi on iskevä sekoitus trooppista hedelmää ja sitrusta. Joo, kyllä humalainen on ja tuommoinen sitrustrooppinen. Ja mausta sanotaan, että tuttifrutti iskee suuhun juhlan tavoin ja pieni vihje paistetuista maltaista. On kyllä tosi hedelmäinen tunnelma. Ehkä mä oon sen tiedä, mutta sitrus ja hedelmä pääsääntöisesti. Tässä sanotaan, että tämä on paras humoidusta laakereista, mitä kirjoittaja on pitkään aikaan maistanut. Ja on täällä fraasaria mainiosta kesäjuoman tekemisestä Sublime ja Santeria, kuulemma kuunnellaan tämän kanssa. Melkein tulee joku piirtelevä mieleen, kun niin hedelmäinen tunnelma. Tässähän on 3,8 ja 3,30. Tässä on etelä-afrikkalaista Southern Passion Cascade ja Citra humalaa käytetty. Myös erilaisia sitrushedelmiä on lueteltu, mitä maistuu sieltä. Ihan hyvä kyllä. Mitäs siinä? Olisiko se 4/5?